Kattokassinen tässä päivää. Niin kuin kuvasta näkyy, niin vihdosta viimein nämä menee tänne nämä paneelit. Siis näähän tuli sieltä Vevorilta, muistatte. Siinä on vähän jatkettu piuhaa ja kiinnikkeet hain toisenlaiset. Näihin oli sellaiset peltiset häkkyrät, niin emme käytä niitä. Ja se säädinhän oli semmonen halpa säädin. Katsotaan, niitäkin vähän muutetaan sitten katsotaan. Niitä muutetaan sitten kyllä myöhemmässä vaiheessa ja akku on vielä lyijyakku, sen tilalle tulee muuta sitten kun on sen aika. Mulla aina rönsyilee nämä hommat, kun mä täällä rupesin näitä laittaa, niin sitten mä saatana, kun oli paskanen ja vettä tuo äärivalossa. Niin otin sen auki ja nyt se kuivataan ja putsataan. Tää kumi on irti ja eihän toi pidä mitään. Tuotahan menee vesipesään. Jestas. Pistämme tuommoista johtolistaa siihen vähän noille johdoille. Tuo on valmiita reikiä, menee suoraan tuonne vaatekaappiin, mihinkä tulee sitten semmonen kunnon inventeri säädin hässäkkäsysteemi. Sitten kun se saapuu, se kytketään sinne, korvaakin kutittaa. Ja sitten lämmityslaite Trumaticin S3002, kun tässä nyt on vai mikä se on. Joku semmonen. En ole asiantuntija näissä hommissa, mutta semmonen joku se oli. Ja se sanoi yhteistyösopimuksen irti. Meinas tulla nuorisolla kylmä, kun ne oli täällä jossain ja ei se lämmetä. Ei me päälle. No minä sitä rupesin sitten purkamaan. Totta kai. Ihan muttereiksi heti, että mikä saatana sitä vaivaa. Niin oli mennyt sytkän, piuha palannut poikki. Ja sit mä rupesin putsaan siitä, niin siitä polttimesta lähti ne kaikki irti ne verkot ja se ei oikein tahtonut lähteä enää toimiin. Niin tilasin uuden. Siilin karavaani löytyi netistä ja voin sanoa, että hyvin pelaa se firma ainakin. Osa tuli niin kuin, oliko 2 päivää, niin se oli tuo paikalla. Ja just semmonen kuin pitikin ja nyt se toimii, lämmitin. Ihan niin kuin sen pitääkin. Ei se ole ikinä noin hyvin toiminutkaan. Nyt siinä toimii se jonkunnäköinen automatiikkakin sillain kuin pitää. Että suosittelen, mukavasti toimi se. Ja sieltä kyselin, tässä on Truman kaasupoileri, veden lämmitin. Niin se ei kans lähde tulille sieltä. Sieltä oli sulake palannut piirilevyltä. Sen vaihdoin, niin ei silti lähde. Mutta se on, kun sitä ei ole käytetty, niin mun tarvii ottaa se pöydälle vielä katsoa sekin. Mutta niin kuin muuten toimisi nyt kaikki. Ja Niin, ja sitten päivitettiin ajovalot. Tässähän on semmoset vanhan liiton ajovalot, umpiot. Ihan lasilla ja H4. Niin pistettiin Philipsin ledit sinne. Ja voin kertoa, että aika moni nykyauto jää kyllä nyt toiseksi sitten valoissa. Muuttu sitten aivan totaalisesti. Katsotaan nekin mitkä ne on ja mä näytän ne. Kun tulee vaikka pimiä tässä, niin otetaan tähän sellainen pimeä kuva. Taikka jossain muussa jaksossa. Yritetään tähän saada sekin. Minä rupean nyt asentamaan näitä tänne. Eli johdot on nyt paikallaan. Ja kun näitähän saa pistettyä sarjaa ja rinnan ja sarjaa. Ja mä en pistä rintaan niitä, mä pistän ne tänne katolle. Ja katsellaan nämä johdot nyt tonne. Mä liimailin nää tänne jo nää telineet tuossa eilisäpäivänä. Oli sen verran hyvä keli, niin turautettiin ne sinne. Mene nyt sinne. Jaha, siellä on toi yksi ruuvi. Kiinnitys, tommonen ruuvi. Noin, nyt! Nää oli ihan hyvät kiinnikkeet. Nämä minun mielestäni pelaa ihan hyvin tässä tarkoituksessa. Mallaillaanpas ne nyt sinne ja noin tonne ja noin. Ne olis siinä nyt. Ne. Ja sitten niin kuin näkyy, niin
Voin näyttää ton takakaton vielä. Se on aivan semmonen musta nokipaskanen. Ja tämähän on nyt tämmönen, tästä on osittain jopa maali lähtenyt alumiininäky. Niin ja kattoluukku on valkoinen. Niin mä näytän, että millä pesuaine on. Muistuttakaa, että muistan näyttää. Oksaalihapolla joo lähti osa, mutta sitten Sartekin 2. Raakana, mutta olkaa varovaisia. Lähtee sitten maalikin, että ohennettuna muuten pesuun, mutta raakana sitten jos tarvii lähteä todellakin puhtaaksi. Sillaite. Pistellään noin kulmat tohon nyt malliksi. Mallina kuleksiin. Noin, ja sieltä olisi rallin kuhinaa sitten viikonloppuna taas se Rovanperä ja kumppanit. Joo. Nyt ruvetaan mallaan sitten johtolistaa vähän, pistetään piuhat menee tommosissa tuonne. Katsotaan sitä sitten kun päästään tonne sisälle asti. Siellähän niitä piuhoja nyt menisi, niin laitellaan noin nyt tohon, ettei me hukkaan. Pätkä vielä tonne listaa, johtolistaa. Pistin sen noin. Toi saa tuo kilvan vielä kuivua tuolla. Pistää sinne joku jaska, jokunen vaikka tommonen sinne siksi aikaa, että tuulettuu siellä kuivuu, niin saa senkin sillain, että se ei mene vesipesään sinne enää. Ei sieltä nyt vettä ole tullut, mutta ettei tuliskaan. Kohta se nähdään, vähän puut siinä edessä nyt, niin mitä sieltä nyt tulee. Hypätään tonne vaatekomeroon. Sähköt on laitettu. Näytän sen sitten sen sähköhomman, kun olen saanut tänne sen inventerin tänne kaappiin. Se on nyt vaan tuolla sillä jutulla tuo. Onko täällä pineetä? Onko? Mulla on otsavalo. Vettä polvessa ja luuvalo ottassa, ei kun miten se menee. Operaatio vesipoileni irroitus. Hän räpsyttää, mutta ei syty. Niin tarvii kaivaa tuota pois ja voin kertoa sitten, että on saatanan ahdas paikka. Tarvii tehdä semmonen metrin mittainen ruuvipääntimeen ristipääkin, että sai pohjalta tuolta ruuvit auki. Minä koitan sen nyt nostaa tähän, niin katsotaan kohta mikä häntä vaivaa. No niin, täältä. Meillä on tässä tällainen. Pistetään toi ohjainjohto vielä kiinni, mutta siinä se pirulainen on. Siellä on vesilinjat, tuolla kaasu, ohjain ja virta. Ei ole kauhean monimutkainen. Ja tuolla pakoputki on tuolla ja kaasun ylivuotoja. Avaamme kanne ja katsomme tähän sen verran, kun mä oon ymmärtänyt, että tää pitäisi toimia kuin junanvessa. Eli laitehan on äärettömän yksinkertainen. Mutta se ei vaan nyt jostain syystä lähde päälle. Tolle on siellä jonkunnäköinen magneettiventtiili. Niin. Minä ruuvaan kantaa auki, niin katsotaan sitten vähän lisää. Siinä se on. Ja tässä on magneettiventtiili. Tässä on se, mikä sitä hoitelee. Sähkömagneetti ja tuossa on se venttiili. Tutkimme tämän toimintaa tässä nyt. Emme siis koske mihinkään kaasuvehkeisiin periaatteessa ollenkaan. Vaikka koskemmekin tähän putkeen. Ja tuolla on ne sytkät ja se liekki ja katsotaan avataanko me sitä vielä lisää. Mutta siellä on se härveli tuo sisällä nyt, missä se vesi lämpiää. Tutkitaan se. Tuossa on kaasun ylivuoto, että jos ei syty ja jostain syystä sinne sitä kaasua vaan tulee, niin sehän on painavempaa kuin ilma, niin se painuu aina alas. Että muistakaa, kun
veneessä, asuntoautossa, vaunussa, niin se kaasuhälytin, niin se pitää olla täällä lattiarajassa eikä tuolla katossa. On myöhäistä, kun se on kattoon asti täynnä sitä kaasua, niin sitten on jo varattu Kalamankankaalle paikka. Että sillä lailla. Minä yritän nyt saada tämän tekeen jotain, pistän tonne ton suojuksen. Ja me pistetään se virtoihin, niin tonne sähkö 12 ja me saadaan se, en tiedä ylettyisikö se tosta nyt, koitetaan. Me saataisiin katsottua tämä, että toimiiko tämä. Me testataan se vaikka paineilmalla. Täällä me teemme salaista laboratoriotyötä nyt ja minulla on tässä, tämä demonstroi nyt sitä venttiiliä ja täällä on nyt se magneetti ja katsotaan, että toimiiko se. Pistetään laite päälle ja mä pistän tän tänne. Tän kameraa kun saa tänne, että näkyy, niin nyt se toi heilahti oikein, niin kattokaa. Tämä sähkömagneetti toimii ja kun toi lakkaa pärisemästä kohta, kun ei sytykkä, niin se magneetti häviää siitä. Nyt ei pysy enää. Noin. Eli tuo venttiili on itsessään jumissa. Siinä on vika ja olen antanut itseni ymmärtää, että niitä on joskus jumitellut. Esimerkiksi jos kaasussa on vettä, koska sitäkin on sattunut ja tapahtuu. Minä tutkin nyt tuota venttiiliä, mikä häntä vaivaa ja tämä on todennäköisesti kohta kunnossa. Tällain näitä tutkitaan, että mikä siellä on vikana. Yksinkertainen laite niin kuin sanoin. Me jatkamme. Siinä se nyt sitten on. Näin paljon sitä joutuu sitten purkaa. Pönttö on tossa ja poltin tulee tosta kyljestä, kun nyppäsee. Ainoa mikä otti vähän vastaan, niin tuo vähän ruuvarilla sieltä peltiä käänsi. Niin sitten tarvii tehdä tämmönen. Tämä tein sitä varten, että mä sain tämän pöntön irti tuolta lattiasta, mutta tää käy nyt tässäkin. Tässä on kaikki muuntimet. On pitsipäätä ja pitsipäästä tuohon räikkään ja sitten taas siitä tähän ja tuohon. Hieno vehkeet. Tää kävi tähän, kun ei tarvitse käsin veivailla. Noin. Puretaan se ja ruvetaan tutkimaan. Tilataan sitten tommonen hana, jos on tarves. Koitamme saada täältä jotenkin ehjänä nämä kaikki nyt irti ja purettua. Vähän on hapettunut, mutta eikä on 91 vuonna laitettu, niin ihmeen hyvässä kunnossa on vielä. Mutta tänään lähdetään kumminkin reissuun, oli lämmintä vettä tai ei. Joo, piukassa saattanee olla. Että lähteekö tää niinku tämä tästä niin, joo, kyllä. Niin se meni kun mä ajattelinkin, että tämä pilli on tätä. Tämä pitäisi saada nyt sitten irti vielä tästä tämä. No nythän se liikkuu jo. Kyllä me tää jotenkin saadaan tää raana toimii. Aikamme sen kanssa taistellaan. Siinä se. Ja tämä on siis se magneettiventti. Eli tämä tuli tähän sitten tämä. Ja mutteri tonne päähän ja tämän pitäisi nyt aukaista sitten kaasu. Mutta tässä tapauksessa ei aukase. Jos ei muuta, niin tämmönen siihen ja tää putsataan ja siistitään vähän ja takaisin kasaan, niin sitten se toimii. Tässä on nyt syyllinen, että lämmin vesi ei toimi. Jatkamme tutkimuksia. Joo, mä otin mikrofoninkin oikein käteen, kun me teimme läpimurron. Tämä on pieni askel ihmiselle, mutta suuri yhteiskunnalle. Taikka ihmiskunnalle, millekä nyt vaan. Lämmitin tuolla tohottimella ton. Ja koputtelin aikani siinä, pistin kasaan, johdot on kiinni. Täällä on tämmönen hieno sähköviritys, että ei tarvitse sitä tonne kytkeä, niin pistimme vaan tohon. Ja katsokaa, mitä tapahtuu nyt, kun laitamme sähkö päälle. Kuunnelkaa. Naksahti. Toi rupes toimii. Ääni kuuluu ja pelaa. En ole koittanut vielä puhaltaa sinne, mutta koitan vielä senkin. Sitä en näytä teille, kun soitan tässä nyt fakottia. Niin suukappale, siinä on ansatsi huono varmaan tossa, mutta joo.
seuraavaksi me pistetään se läjään ja katsotaan, että lähteekö se pelaa. Siis se tarvii olla tuolla, että me saadaan siihen kaasukin. Ja sitten vuoronilmaisin vaahtoa joka paikkaa ja katsotaan, että ne pitää. Ettei kaasu muu. Joo. Noniin, nyt olisi totuuden hetki. Laitamme laitteen päälle. Noin. Kuunnelkaa. Kyllä vain. Siellä se pelittää. Valo palaa. Nyt vesi pesää vaan. Nyt on hiki. Ja hien laskeuduttua tarkistamme asioita. Mikro on paikallaan. Toimii. Lämminvesivaraaja toimii. Lämmityslaite toimii. Aurinkopaneelit toimii. Katsotaan tänne. Mennään tänne. Pesemättä joo. Toimii ja tulee lämmintäkin. Ovi kiinni, televisiokin toimii, on menossa johonkin ihan muualle. Ja sitten otetaan noin. Päällystetty vähän noita uusiksi ja täällä rupeaa olemaan niin kuin valmista. Seiniin tulevia uudet retongit, mutta vähän päivitetty verhoa ja pöytään liimailin tommosen teipiin. Tän näköistä suttua on askareltu. Ja tulkaas tänne. Me pistetään nyt kaljat kylmää 0%, ainakin mulle. Mutta joo, me lähdetään nyt helvettiin kirjaimellisesti. Kohti helvetin kolua. Mennään siellä käymään, katsomaan se paikka. Ja jos mä jaksan, mulla on tyfooni mukana tuolla, niin pistetään se taivaalle. Siellä on turvallisempi lentää, kun se ei osu kuin puihin. Siinä se ehkä säästyy, mutta jos se tippuu järveen vielä toisen kerran, niin sitten se on kyllä entin. Eli se on siis kerran ollut jo uimassa, mutta se selvisi siitä kylvystä. Me lähdetään nyt päästeleen. Katsotaan, mitä kaikkea kivaa, mukavaa on tulossa, mutta on tulossa ja pusteria ja jettiä ja sitä sun tätä ja tota. Oikein mukavaa päivänjatkoa. Hei hei.